Moi kulta. Moi kulta. Moose mainittiin taas yhdessä blogissa. Arja Elias teki tosi hyvää työtä sen viinikilan kanssa. Sehän on kiva. Olisiko neille tämmönen? Champagnea ja suudelmia. Mitäs pahaa sä oot nyt tehnyt? Laiminlyön mun naista. Se loppuu nyt. Mä oon vähän todenteolla epäilyttää, että sä oot tehnyt jotain sopimatonta. Niin kuin pokailu Alissa ihan todenteolla. Alissa tuli mun puolelle ilman mitään pokailujakin. No, ehkä se vihdoinkin tajusi, että Aki ajattelee vaan omaa etuaan. Se oli kyllä sillä aika kova paikka. Mutta Alissa on reipas mimmi. Se kääntää tämän vielä voitoksi. Niin kuin mekin. Eli tarkoitat sä, että mun ei tarvi enää pelätä, että mies pokailee ton toista naista? Mä ajattelin tästä edespäin pokailla vaan yhtä tosi kuumaa ravintolapäällikköä. Kuulostaa hyvältä. Onko champagne ja kylmää? Se on varmaan jo ihan jäässä. No ihan hyvältä toi näyttää. Pitäisikö meidän tilalla jotain ruokaa ja... Voiko sä ottaa toi sillä aikaa? Tai sit me otetaan tuo makkari mukaan ja jatketaan juhlimista. Muksut voi tulla. Sori. Toi pitää nyt jättää toiseen kertaan. Alissa laittoi viesti, sillä on jotain tärkeät asiaa. Eli sä hyppäät heti, kun se käskee. Mitä nopeammin Aki on pois kuvioista, niin sitä nopeammin maajatalo on mun. Sun. Niin. Alissa lupas myydä se osuuden mulle. No sehän on hienoa. No, mitä sä vielä sinä seisot? Me tekee bisnestä. Mulla olisi vielä yksi pyyntö. Voidaan me pitää tää meidän juttu vielä salassa? Mä haluan, että mikään muuttaa Alissa mieltä. Sä oot ihana.